Hei, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon Uudellamaalla Piraattipuolueen puheenjohtajana. Meillä on upeita ehdokkaita. Itse mä edustan vammaisaktivismia ja pidän kaikkien oikeastaan vähempiosasten ja väliinpudonneiden puolia. Että ne on sellaisia tiloja, missä mä oon joutunut itse olemaan ja elämään joskus, joten mä tiedän, minkälaisia ongelmia silloin kohtaa. Ja siellä on paljon semmoista rakenteellista syrjintää, mitä mä haluaisin sieltä poistaa, ja paljon käytännöllisiä keinoja, millä me saataisiin tuotua apua lähemmäs.